Moikka! Tänään mä näytän, miten tehdään rautoja. 2 kappaleen. Laitan noin. Oho. Tällä kertaa mä en näytä itse. Oottokaapa. Mä otan irti ja laitan sen tähän yhteen. No, ei se onnistu näköjään. Silleen. No, mä pidän vähän kiinni näin. Tässä on just tuossa alhaalla, niinkö tässä, menee tollanen, koska mulla on kuori, niin. No, ihan sama. Mä näytän 2 raudat. Ensinnäkin sä tarvitset tällaisen, jossa on näitä. Ja niistä ihan tähän se mikä väri. Sitten sä myös tarvitset näitä. Muistakaapa kun mä otan täältä. Nämä piipsjutut tänne. No niin, niitä niin monta kun haluaa hampaisiin. Mä laitan ne nyt tuohon. Otan 4. Tai näitä aidoita toinen. Sitten, niin että venytä tätä, jos ei veny. Sitten teen näin. Laita tämä S tähän niinku kiinni. Näin. Että se on näin. Ja sitten tämä pää. Venytä. Ja tämä toinen pää. S:n pää. Laita myös kiinni. Ja päästä irti. Se on tällainen. Niitä voi laittaa niin monta kuin haluaa. Eli vielä kerran. Näin kiinni. Sitten käännä se näin. Ja laita kiinni. Näitä ei ole ikinä ollut suomalaisia, niin mä aion tehdä. Sitten. Joo, mä puhun tässä samalla jotain, kun mä laitan teitä. Tää lähti irti. Milloin tulee MFP-videota? Voi kysyä. Ja näin. Sitten, niinkö. Käännetään minun päin tämä. Mä näytän nyt vähän itseä. Sitten. Ois pysykään. No ihan sama näkyy kokonaan. Mutta älkää oikeasti haukkuko, please. Noin. Venyttäkää sitä sitten näin. Ja alkaiskaa suu ja laittakaa se tänne harsoon taakse, jos ei halua, niin hampaiden väliin. Mä laitan nyt, kun se tehdään niin. Ensin ei hampaiden väliin. Näin. En näytä nyt kovin aidolta. Ja toinen tapa laittaa se hampaiden väliin on se tämä. Oho, mulla lähtee. Aukes. No, otan tuon pois. Niinkö näin. Noi. Ja toinen tapa. Sä tarvitset siihen. No, aloitetaan tästä korvakoru, jossa on se lukko. Mulla on nyt niitä 2. Ja sit sä tarvitset myös näitä samoja. Ihan sama minkä värinen. Mä otan vaikka mustan. Oottakaas. Mä laitan uudestaan tämän kiinni. Mä otin nyt mustan, niin näyttää vähän aidommalta. Ja sitten sä tarvit vielä pihtit. Aluksi otat tällainen ja näin päin. Näin päin. Itteestä niinkö tänne poispäin.
että se on näin. Sitten sen jälkeen ota pihit ja paina ne, niin laita ne näin sivuille. Näin ja paina lujasti, mutta älä kovin lujaa. Sitten tästä tämä paina lujasti ja sitten tätä toista puoltakin paina lujasti. Sitten niitä voi laittaa hampaita niin monta kun haluaa hampaisiin. Näin. Aika aika vierekkäin voi laittaa. Sitten tee sama juttu taas. Noin. Sitten näinkin voi laittaa hampaiden väliin niitä taakse. Mä laitan nyt tällä kertaa hampaiden väliin. Tää on vähän vaikeeta, kun mulla ei ole nyt peiliä. Näin. Nyt katsokaa peilistä, että se menee oikein päin. Ja tämän hampaan kohdalle mieluiten voi laittaa tän ja näin päin. No joo. Kato kun tänne jää tälle. Niin. Kelle meni siellä? Kuulosti, no joo. No. Eipä tässä muuta. Ja sitten tälle korvikselle voi tehdä ihan mitä vaan, ellei sitä tarvitse. Nyt ei voi tulla MSP-videota, ei voi tulla, koska tiedät juttua. Mä en tiedä missä se on. Joo, no. Eipä tässä muuta. Tilatkaa, tykätkää ja hotelkaa videoita. Ja sitten tää voi mennä näin, että se menee tonne sille noin, niin laittaa mun takaisin. Joo, no. Ei muuta. Heippa!